Mutta tällä välillä mä katon tuohon hoitotarvikevarastoon, että onko siinä tosiaan noita. On siellä riittävästi laastareita ja siteitä ja kipulääkkeitä ja kipsitarvikkeita ja tikkineuloja ja lankaa ja tosiaan noita nukutuslääkkeitä ja kirurgiveitsiä ja sitten noita niin on haavanpuhdistusainetta ja mun piti tarkistaa vielä yksi juttu, että oliko siellä noita puhtaita potilaspyyhkeitä ja lakanoita. On siellä kaikki, joo. Hyvä. Eli mä voin tohtorin laastarille sitten sanoa, että ei tarvitse mitään tarvikkeita tilata, että kaikki on riittävästi. Se mun täytyy sanoa tohtorin laastarille, kun se tulee töihin.